No niin, iltaa, nopeasti pientä, mä teen tästä vaan lyhyen videon nopeasti, iltaa, videoa kyllä tulee videoa, mutta kun mulla on niin heikko nettiyhteys nytten, että ei, 29 minuuttia, 19 sekuntia, 13 sadasosaa oleva video ei tule luikauksella, jos netti on ihan saatanan heikko, niin ei tule full HD:llä kuvattu video niin nopeasti, kun se pitäisi tulla, se ei tule nopeasti, se ei tule ihan sormia napsauttamalla ja tästä näin, vaan että mä vedän tästä näin sormi, vedän tällaisen näin ja se on siinä. Se ei tule luikauksella. Se on nyt niin alhaalla, toi nettiyhteys on alhaalla. Se on niin alhaalla, kun ollaan jossain yhtä tolppaa. Yksi pieni tolppa on meikäläisen netissä nyt, kun tuossa on noita palkkeja, että onko netti hyvä, niin se on ihan alhaalla nyt. Se rätkyttää koko ajan sitä kahta yhtä ja siinä se menee ihan. Se on niin alhaalla, kun ollaan jossain. Sen takia ei ole aamuvideoa tullut, kun se tuli niin pirun. Jos mä kuvaan sen 360p-videon, mikä ei ole HD, ei Full HD, joka on perunalla kuvattu, se tulee kuin junan vessa, se tulee luikauksella, se tulee nopeasti. Mutta jos mä menen kuvaan tämänkin videon ja laitan meidän tuohon parvekkeelle, niin tämäkin tulee aika luikkaasti, tämäkin video. Tämä on vaan tämmöinen sanonta, että mulla tulee video, lisää on kuvattu, lisää mä kuvaan videoa just. Nekin tulee Full HD:na, niin se kestää, kun netti on ihan paska. Ei tule betoniin, nettiä ei tule tänne betoniin. Mä oon sanonut se jo miljoona kertaa, että mulla ei tule nettiä tänne kunnollista. Vaikka mä operaattoria vaihtaisinkin niin saatanasti. Vaikka mä kuinka operaattoria vaihtaisin niin saatanasti, niin ei tänne silti tule sen paremmin nettiyhteys muillakaan operaattoreilla. Vaikka mä vaihtaisin niin saatanasti operaattoria. Kun ei betoniin tule, niin betoniin ei tule ja sillä siisti. Netti ei pääse betonin läpi niin hirveästi. Mutta ei tässä sen kummempaa. Videoa tulee kyllä. Ei tarvii olla kärsimätön. Videoa tulee. Mutta kun jos kuvataan Full HD:ta, pitempää videoa, niin se sitten kestää. Se kestää aika monta tuntia. Se kestää ihan saat. Melkein koko päivän sinä saat hinkata, että video tulee. Mutta ei voi mitään sille. Kun netti on nyt niin. Se on nyt niin heikko, että ei voi mitään. Tämmöinen tapaus. Kyllä video tulee näihin kuvia tunnelmiin.